Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master ja oikein paljon tervetuloa Minecraftin pari. Tänään me pelataan Mineplexissä semmoista minipeliä kuin Turf Wars. Ja jos joku ei tiedä mikä tässä on ideana, niin tässä on niinku semmonen oma alue, millä sä voit rakentaa tappamalla vihollisia. Sä voit laajentaa sitä sun omaa aluetta. Tän on periaatteessa sun tiimistä, se on punainen ja sininen tiimi. Ja mä oon näköjään sinisellä puolella. Semmonen juttu, että jos joku haluaa mulle tänne VIPin lahjoittaa, ne on alennuksessa nyt vähän päälle 20 euroa, niin voi ottaa mun yhteyttä. Mä ikuisesti rakastan teitä, jos joku niin tekee. Mutta nyt tässä näette tätä mappia. Tähän voi mennä rakentelemaan. Mä kyllä teen, ei kun tonne menee on meidän tiimiläisiä. Mä teen yleensä melkein aina tässä. Oho, toi meni väärään paikka. Mut me voidaan tehdä se oikeastaan tälleenkin. Mä melkein aina teen tälleen näin tämmösen. Koska tää on kaikista paras omasta mielestäni. Nyt on vielä sen verran vuulia, että me voidaan tehdä vielä yksi rivillinen. Tai me tehdään noin. Joo. Se hyvä tuli. Pari kertaa feilasin, mutta ei se haittaa. Ja jos alkaa combat time, kun älä huomaa, älä huomaa, älä huomaa. Please, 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 please. Ei, huti. No mähän kuolin heti muka. Varmaan. Joku ampui minut. Voi ei. Sinne taisi mennä muuten mun rakennelmat, kun se aina tuhoaa. Niinku sitä mukaan. Sä paljastuit sieltä. Niin aina noin nuolet sitten tuhoaa. Tota toisen aluetta. Elikkä, niin, täällä pystyy tuhoamaan näitä blokkeja, niinku tossa näette. Niin, ja sit jos joku sen VIP mulle ostaa, niin näistä videoista tulee paljon mielenkiintoisempia, koska mä saan kaikki VIP-klassejä. Ne on coolia. Mitä mä niinkun... Aa, joku tuli miekalla. Jaa, tässä on semmonenkin. Mä en tiedä, että saaks mä sitä kittiä. Onko se vaan yksi niitä VIP-kittä? Miksi joku on blokkinut tolleen ton? Toi ei oo kiva. Onks tää punaisia missään? Tuolla on... Ui, joku... Osuiks mä siihen? En tainnu. Sit tää on kans tosi hyvä taktiikka. Hyppy. Tapoiks mä jonkun? Joo, mä tapoin jonkun, mut sit mua tapetti heti. Tästä tulee aika paha matsi. Nää meinaan osaa edes vähän pelata. Jotkut näistä peleistä on silleen, että ketään ei osaa yhtään mitään. Tää on niinku ihan easy. Tei mitään chanssiä edes. Ui joku, siellä on joku. Ja tää on tosi hauskaa. IP on lukee tuossa deskissä, niin tänne kannattaa tulla koittamaan. Etenkin tätä. Tää on ehkä mun lempiminipeli tää servulla. Mitä mä en osu tohon noin? Rakentaa koko ajan lisää tota. Toi nuoli nyt meni ihan hukkaan. Samaten toi. Mun pitäis vähän... joo. Bullet time. Tehdään tännemmäs. Tähän näin. Kunnon muuri. Silleen ei tiputa, koska siellä varmaan kuolee. Silleen niinku... mut loppuu nää blokit. Ui joku. Tapoin heti, mut kuolinkin heti. Ei ollut kivaa. Hyppy. Siinä niin siinä tulee näkyvin. Siellä on kaukana. Olisiko snaippaus, mitä ei näköjä. Mennään tähän. Meidän pitäisi saada työnnettyä niitä vähän syvemmälle niitä omalle alueelle. Sieltä tulee joku tuolla miekkakitillä. Ei! Mä en huomannut, että mistä mä ammuttiin. Jostain nurkan takaa varmaan. Pitäis rakentaa vähän parempia suojia. Ampua vähän ylemmäksi ja... Muutenkin. Tässä on vielä... Tää on vieläkin tää mun bunkkeri tässä pystyssä. Ihan mielenkiintoista. Tehdään silleen tälleen näin, niin tähän voi hyppiä. Mä haluun ampua ton. Mä en varmaan edes voi osu siihen tästä kohtaa. Tästä on helppo... joo, mä tapoin sen. Vaikka mun nuoli meni ties kuinka alas, niin mä tapoin sen. Osuks mä tuolta? En. Mä koitan ampua noita tuolta. Toivottavasti ne ei vaan koko ajan rakenna lisää. Se on ärsyttävää, kun ihmiset tekee silleen, hei mä sain taas tapon. Mä tapan ihan kenet vaan. Ota, please, joku hittii sieltä. Noi menee koko ajan tonne ylös. Niillä on hyvät puolustusasemat sieltä. Nyt osuma, ei. Pystynköhän mä edes osuun noihin? Kyllä mä osuamaan varmaan pystyn, että... Ui juku! Taas tuli tätä rakennusaika. Ja kun tulee tää rakennusaika, niin ei voi tappaa toista. Miksi mä edes rakennan tänne, kun mulla on työnnetty jo näin pitkälle? Tähän näin, ettei ne pysty hyppimään tuosta. Niin tehdään tommonen temppu. Sitten tuohon. Tälleen. Nyt mä pystyn tästä näin. Noita ampumaan tuolta. Aika helpostikin. Ei mitään chanssia. Me voitettiin.
tää oli hyvä. Hyvä matsi. Ja me voitettiin, eli niin, tää on tämmönen minipeli. Ja me palataan kohta uuden roundin parissa. Ja me ollaan täällä taas, uusi matsi on juuri alkamassa. Ja ilmeisesti sen miekkakitin saa ostettua tosta, ja ultralla sais tuon. Mut joo, tää on hyvä mappi, tästä mä tykkään. Tää on semmonen tosi helppo, tässä ei oo niinku mitään periaatteessa, että kaikki pitää rakentaa itse. Että tää on niinku just bueno. Just bueno. Nyt mä teen taas tänne laitaan. Mä teen mulle semmoseen kulmabunkkerin. Semmoseen. Nyt varmaan ymmärrätte, että minkälaisen. Että niinku mä ei voi ampua kulmista ja mä olen täysin suojassa. Vielä voisi tehdä niinku. Pystyykö sä tuhoamaan mun blokkeja? Näköjään. Mennäs muualle. Mä en tykkää susta. No, mä tuhoan sit teidän aluetta. Uijaa, kosto. Hiljennyks mä äsken? Mä luulen, että mä en puhunut mitään vähän aikaa. Se koittaa ampua mua tuolta, mutta ei. Jos se oli se tyyppi, ketä mut tappoi, niin mä oon surullinen. Sillä mä en halua antaa sille tuommoista arvovalta voittoa. Ja sit, ai niin, tuot sivutkin näkee niinku, että meidän alueet. Tällä hetkellä se on vähän voitolla, mutta osun nyt sinne. Jee, hyvä. Ui, mitä? Saa, toi oli semmonen miekkamies. Ei. Ei. Kuole sitten. Älä nyt kuole sille, hei. Sinä, meidän. Joo, kiitos. Et kuollu. Sitten tämmöset ihan 2-2-setkin on hyviä, tai siis niinku ihan vaan tämmöset seinämät, sillä näistä pääsee hyppimään. Ei kannata koskaan olla tolleen ihan vaan vapaana. Se ei oo koskaan hyvä päätös. Sit jos sulla on blokkeja, niin korjaa aina sitä mukaan mitä tuhota. Ja tää on kans tosi hyvä temppu tehdä. Ja nyt ne vaatii 2 tommosta kertaa tuhota. Sieltä tulee. Pystynköhän mä menen noitten alueelle, koska mulla ei oo sitä miekkakittiä. Luultavasti en. Ja me johdetaan itse asiassa tällä hetkellä. Ihan just build timekin. Kuole. Come on. Yes, hyvä, kuoli. Olisiko snipe? Ei. Oli kunnon snaippaus. Kaukaata. Ja me ollaan taas painostamassa niitä. Me voitetaan varmaan kohta. Ei nyt ihan vielä kohta, mutta ihan just. Rakennusaika. Hyvä. Nyt tehdään vähän kauemmaksi, ettei se yksi pääse taas tuhoamaan näitä. Se ei ollut kovin kivasti tehty. Nyt tehdään ihan tämmönen perus. Taas. Paitsi että mut loppuu blokit kesken. No, tehdään nyt vaikka näin. Ihan just. Mitä? Tapoinko mä sen? Tapoin mä, se vaan lakas vähän aikaa. Mä ihmettelen, että miksi ei ota miekkaa jo esillä. Mut nyt me painostetaan kovaa. Nyt sä oot avoinna. Nyt sä oot. Ei, miten se muka osu tuolta? Tai sit se ampuu mua jostain sivusta. Tai sit se oli vaan kunnon semmonen, että se putos just sopivasti. Oho, en mä halua mun omaa bunkkeria ampua. Kaukolaukaus. Snipe. Get sniped. YOLO. Mä pääsen vähän korjaamaan mun bunkkeria. Mä teen siitä tälleen. Sniffel. Kuola. Big noob. Jos me voitetaan tääkin, niin tää on. Oi, joku. Sieltä vaan koko ajan tulee lisää tappe. Nyt olis tosta helppo. Kyl. Älä osu muhun. Osu sinne. Ei! Sieltä sivuutti joku ampu. Ne ei saa voittaa. Ne on ottanut taas vähän kiinni, mutta me silti painostetaan aika lujaa. Pistetään ehkä tästä sivultakin vähän sen. Tossa oli vihollinen. Kiitos hei. Oma puolueellainen. Autoit minua. Tai no yleensä tiimiläisiä autetaan, mutta jotkut eivät ole niin kilttejä. Osun nyt. Come on. Kyllä. Jos sinä nyt vaikka menet sit. Toi on niin ärsyttävä toi meleekitti. Jos sä vaikka kuolisit. Easil. Ai niin joo. Elikkä näköjään, koska toikin pomppas tolleen takaspäin, niin mä luulen, että se tarkoittaa sitä, että toisen alueelle ei voi mennä, ellei ole sitä tiettyä kittiä. Mikä on ihan hyvä. Ettei kaikki vaan juokse toisen alueella. Itse tykkään tuosta. Mikä tilanne? Vieläkin sama. Ei. Pitäis päästä voittamaan. Pitäis päästä. No mulla on onneksi kunnon linnoitus, että toi oli huono taktiikka. Ei. Miksi mä olin tolleen tyhmästi? Mä oon vähän hölmö. Sieltä tulee toi nobo. Jaa, get sniped.
Noita on kiva aina tappaa noita, koska ne on ärsyttäviä ihmisolentoja. Korjataas tosta noin ja siitä niin hyppysottia. Kaikki me tapetaan. Nyt loppu nuolet. Come on, anna uusi. Kiitos. Osuttaiskohan me toho. Kyllä meillä on chanssit osuus siihen. Vähän ylemmäksi. Tai sitten ei. Jos me vaan ammutaan toho. Jos sinä vaikka kuolet. Sinun melee-kitilläs kuolet myös. Me korjataan vähän meidän barrieria nyt kyllä. Oho, se olikin oma hyvä. Sulla on ärsyttävä linnoitus. Pitäis vähän tuhoilla sitä. Ui joku. Nyt on vähän huonossa asemassa. Kiitos, hyvä. Saatiin fiksattu. Jos sinä nyt vaikka kuolet sit sieltä. Ja lopetat mun linnan tuhoamisen. Se ei oo kovin kivaa. Sieltä vaan. Nyt ne on ihan... Ei niillä ole mitään. Nyt painostetaan vaan. Ne on ihan kuolemaisilla. Uusi nopea vaan suoja. Tämmönen tähän näin. Yes, voitto taas. Kyllä, 2 voittoa. Kiitos kaikille, ketkä katsoivat tätä. Tosiaan, jos joku haluaa lahjoittaa, niin ottaa muhun yksityisviestillä yhteyttä. Tai Steamissa vaihtoehtoisesti. Kaikki lukee tuossa deskissä tämän servun IP:tä, mutta on tosi hauskaa. Tulkaa ihmeessä kokeilemaan. Ja me nähdään joskus, että siihen saakka se olisi moi moi. Moi.